Yes. Onko meininkiä? Näppärää, saisiko saman äänen? Onko meininkiä? Ähä, mä huusin kovempaa. Onko meininkiä? Aika hyvä jo. Meitä on syytetty paljon siitä, että kaikki meidän kappaleet kertoo rakkaudesta. Se ei suinkaan pidä paikkaansa, mutta tämä seuraava kyllä kertoo rakkaudesta. Tämä on hyvin helppo. Tässä on semmoinen kohta, missä kerti sanotaan kaksi sanaa. Voi, voi. Yrittää kimpassa. Joko. Hölpätä koko aika. Kuka? Minäkö? Kutenhän mä aloittanut tavallaan koko ajan. Kuka kerroin, mitä pitäis tehdä. Kun me tulee kadulla vastaan, niin sydän pysähtyy ja käymistyy. Ja kaikki katsomaan kääntyy. Vaan kuinka rytmikkäästi ne liikkuvat. Sitä ei riitä kertomaan kuvat, sillä ne painovoimaa liikkeellä tuhmaa. Meillä tulee tehdä kaikkea tuhmaa. Kysy silti, saanko pidellä niitä hetken aikaa? Kiitos, oho, kyllä näissä on taikaa. Taikaa, kun niitä on pidä lukevan käsissään. Kumitissi! Tavalliset riippanit tunnissään. Kumitissi! Ne säilyy kuin superpalloja pohtii. Sitä voi lyhentää esimerkiksi nopeuttamalla tempoa.